saataisiin viikko lusittua ja Keravan vankilalta lähdetään tästä eteenpäin. Työviikko alkaa olemaan melkein pulkassa. Tänään on harjoitukset Turussa. Alkaa 4:00. Mä vielä käyn ihan tossa pikapikaa järven päässä. Teittää semmosen pikku mittakeikan ja mä sanoin jätkille, että mä oon 11 siellä, niin ne odottaa mua todennäköisesti yhden aikaa sinne. Mutta toivotaan, että pääsee ennen yhtä, että mä en olisi 2 tuntia myöhässä. Tänä viikonloppuna ajetaan Arto Kaisissa Suomen mestaruusarjan ensimmäinen osakilpailu. Tänään on illalla harjoitukset siellä kello 16-20. Ja koska me ollaan aina oltu myöhässä noissa kisoissa ja mulla on jäänyt aina harjoitukset ajamatta, niin nyt tänään me yritetään kerrankin ehtiä sinne harjoituksiin, mutta no, se selvii. Se selvii, että ehitääkö sinne vai ei. Mut näillä. Keravalta lähdettiin Keravan vankilasta viikonloppulomille ja nyt sit järvenpää ja sit hallille. Täällä se onkin näköistä meniä. Nyt ollaan hallilla ja kello on sitten se yksi. Äsken sanoin, että toivottavasti en ole 1:00, mutta katsotaan mitä täällä on tapahtunut. Oho. Elikkä meillä oli ongelma motoparkissa, että toi rengas kaatui joustavasta. Ja me vaihdettiin toi alusta ja siinä oli vähän semmosia pientä suunnitteluhommaa. Mut se on korjattu. Katsotaan mitä sen kanssa käy. Onks tää nyt niinku missä säädöissä? Mennään kokeilemaan. Okay. Häh? On ihan ok. Taas pohja, jes pohja. Kotimaakun taakse jäi. Mietin hiljaa itselle. Tosta vaan lähetti. Ui, miks mun pitäisi sen monttua jo? Keskityn taas tärkeimpään eli kuvaamiseen. Tosta vaan lähettiin. 1:00 piti lähteeks, niin kello on 20:04. Me myöhästyttiin. Puolen tunnin päästä syreenata. 20 minuutin päästä treenataan Turussa. Käydäänkö syömässä välissä? Pikkasen on taas pelko, että jää taas treenit. Mutta kokeillaan, jos ehdittäis vetäis muutama veto. Tutustuu vähän rataan. Pärjätään. Tietysti me pärjätään. Sen harvan kerran, kun sattuu olla joskus kiire, niin totta kai siellä on karavaanari ja rättisinikkä edessä. Tää on ihan jees. Käänny vasemmalle kirjailijan katu. Niko, käänny vasemmalle. Tästä vai? Tästä. Mä käännyn tästä. Käänny tästä vasemmalle. Mä olin kattari sanoo ainakin vasemmalle. Missä me ollaan? Mehän ollaan ihan aikataulussa ainakin. Asiakas tulee vasta 15 minuutin päästä työmaalle. Niin se on edes päästä. Käänny vasemmalle. Ei tää ottaa vielä. Taas ei ole käänty vasemmalle. Mitä sä luulet? Pärjätäänkö meidän navigaattoria loppumatkaan? Itse asiassa, kun mä oon puikoissa, niin pidetään ihan loppuun asti. Siinä ja tässä. Mä melkein osaan tää kameran takaa sanoa, että mihin pitää ajaa, mutta älä poikkia mihkään! Mihkään täältä reikä. Käänny vasemmalle. Tästäkö? Käänny vasemmalle. Tästä. Noniin, nyt se on siinä. Ei tästä päästä. Katso. Meidän piti olla täällä 4:00. Päästä. Täällä jo jengi suttoilee. Monelta me ollaan? 18:15. Me ei olla vielä pahasti myöhässä. Tässä on vielä melkein 2 tuntia ajoaikaa. Onkohan ensimmäiset hajottanut jo autonsa? Toivottavasti sehän olisi vaan meidän etu. Ajamallahan nää ratkaa. Mitkä fiilikset? Hyvä. Pelottiko? Ei. Hyvä. Miltä niinku tuntuu? Vähän liukas. En mä tiedä missä se rata menee, niin mä vähän tähtäilin sinne tänne. No nyt sä tiedät. No, en mä kyllä itse edes tiedä. Mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset on. Lähdin ajaa vähän pari ajoa. Oliko yhtään jännä? Kyllä se oli vähän jännä.
Tuli oli. No Niiko, miten meni? En tiedä yhtään vieläkään, missä se rata menee, mutta pysyttiin siellä asfalttialueella ainakin. Turku, hieno ilta Turussa ja rupesin kattelemaan tuossa poikien kanssa meidän Silviaa kuntoon ja sitten ihmettelin, kun kuuluu sellaista äherrystä ja tuherrusta täältä varikolta, niin täällä on meidän mestari ihan itse laittaa turvakaariputkia tänne. Miten Niko sujuu? Meillä on tällainen erikoisturvakaari täällä, kun on neljäpaikkainen auto, että saa sitten kyyditettäviä kyytiin. Mä asennan turvakaaret tänne. Niko laittaa turvakaaren nyt autoon. Sitten tulee turvallinen olo, ainakin asiakkaille. Joo. Kun ne ei tiedä mitä. Niin. No tosiaan en tiedä kyllä mitäkään. Mut ne on sanonut, että miten päin tää tulee tänne. Niin. Hei, nyt löytyy oikea, koska äsken mä laitoin väärän, niin meillä on kaksi turvakaareja. Nyt niin mä löysin sen oikeamman tästä nyt. Oliks ne nää puolet? Nyt löytyy oikean puolen. Nyt on pultit on vielä väärät, katsotaas. Löytyykö pultit tässä jaksossa vai löytyykö ne vasta seuraavassa jaksossa? Se voi olla, että menetään tää... Kato! Mahtuuks mulla avain muuten tonne noin? Ei se muuten mahu. Ei me asennettukaan sit turvakaarta, toi on ihan pöllö hommalla. Mutta tää on ihan turvallinen, tää on silleen turvallinen kori ilmankin ettei sitä välttämättä pakko laittaa. Ei se. Lähetään katsoa toiselle puolelle varikkoa täältä, että miten meillä täällä sujuu homma. Löytäks sä nyt hirveesti kehumista? Ai ei oo täälläkään kehumista. Ei. Sä opettelet käyttää mauseria. Joo. Ja mikä, no sekin tää, menee. Mikä tää työkalu oli? Mistä se on? Siis mikä? Tää mittalointi. Tää on mauseri. Tämä on mauseri kaikille. Tiedä paljon laita. Mä oon aina pyytänyt mauseri, niin Sami tuo mulle joku aseen käteen. Sami pitää korjata mauseri, eli se mitta, ei pyssy. Meillä päin käsitseet on mausereita. Lahdessa. Lahdessa, tarkennus Lahdessa. Sikakossa. Mitä Ville menee? Kyllä tää tästä. Kyllä se siitä. Se oli 2-2 ja 2-2. Jep. Niko! Uus tunkki! Hiiio! Saataiskohan me, kun kuvataan oikein hyvä video, niin Pahkon sponssi. 3 markan tunkki, mikä ei toiminut vielä ikinä. Tän ylemmästä ei edes mene. Ei mene. Nyt ollaan ihan maksimes. Just näkyy kameralla autona. Työkalupakki sponsori, jos ei saada sponsoria, niin sit tilataan vaikka kiinni. No nyt otetaan videolle, niin jokainen saa esittää toiveensa ja kehittää parhaimman myyntipuheensa. Ja minä lupaan lähettää tämän videon haluamallenne taholle. Eli Niko lähettää. Hei, älä nyt puutu tähän, minä olen kuvaaja. Yritä sinä nyt saada se yksi putki kiinni sinne. 4 pultilla. Aattelepa, jos olisi 5 minuuttisella pitänyt 4 pulttia kiristää, niin me oltais aivan kusessa, jos sinä olisit mekaan. Aivan. Siis milloin saa esittää tuo, mitä? Nelosen 6 ei pelata yläpää. Oota hetki. Nyt saa Markus esittää toiveet. Mä haluan jonkun hyvän vaiman. Okei. Okay. Niin oliko mitään muuta? No. Mulla oli yksi arvisia, oli tossa muutama kappale ja vaikka mitä muuta harvinaista, mutta hyvää vaimoa. Niin. Mä haluan hyvän vaimon jo HGK Drifteri. Mulla löytyy elämästä oikeastaan kaikki muu. Äijä puhuu ihan hebreaa nyt. Kumman sä haluat mieluummin? Ei nää ole kumpikaan olemassa. Siis mitä? Kumman mä haluan mieluummin? Hyvä vaimo vai drifteri? Mitä vittu mä vaimolta tein, jos mulla on drifteri? Helvettiä. Kumpi nyt ensin löytyy? Niin, no drifteri tulee halvemmaks kyllä sit loppupeleissä. No se on aivan varma. Se ottaa sen kävele pois. En mä pysty tällä tekemään. Ei oikeet työkaluja. Eikö? Miksi mä teen pulttipyssyt tällä? Me tehdään aina niinku väärin työkaluja. Syytän mä siihen noin. Vai miten sä menet? Niin, nyt on Ville vuoro. Ville. Eli Ville haluaa uusia työkaluja. Ville haluaa työkaluja. Mitä työkaluja Ville Mikä haluaa? Merkki oli? No ei silloin väliä, kunhan laadukas. Jätkät, hei mun pitäis mennä nukkumaan. Miksi? No laita ne pultit kiinni, mennä nukkumaan. Miksi? Turku kiittää ja kuittaa tältä illalta. Vanhan konnan on päästävä nukkumaan. Löytyy nimellä PT Vatanen ja samalla nimellä löytyy Instagramista ja YouTubesta. Eli oikeastaan voisi sanoa Instagram, Snapchat ja YouTube. Joo. Kaikki PT Vatanen.